No niin, päivää nyt taas täältä Seijan keittiössä. Tässä vähän kokkailu tänä päivänä. Laitoin tässä tämmösen nätin lautasen pöytään. Tässä on piti laittaa, tämä on nätti lautanen tämmönen näin. Ostin joskus aikoina niin tämä. Mutta tää nyt auttaa, että on nätti lautanen. Mutta sitten mitä nyt tänään syödään, niin tässä on sitten tänään on vähän sellaista päivää, että nyt ollaan vähän niinku talvisodan hengessä, että tänään syödään sitten hernekeittoa. Elikkä mäpäs vähän käyn hakemassa keittoa. Mäpäs tuosta herneskeittoa pöytään. Joo, panee tästä hernesoppaa. Tämä on kyllä hyvää hernekettua. Tämä on nyt kyllä ihan tätä kaupan keittoa, mutta joskus voi saada sitten vähän muutakin hernekeittoa sitten. Ja taas tuosta tämä sama vanha lasika. Elikkä mitä nyt syödään tänään, niin nyt syödään tällaista purkkihernekeittoa. Tämä on priima purkkihernekeittoa ja tämä on Suomessa, ei Ruotsissa, vaan Suomessa valmistettua, tottahan toki. Suomi henkeen, tässä isänmaan henkeen, niin purkki hernekeittoa. Valmistaja on Tokmanni osakeyhtiö, mutta kuitenkin niin tässä mennään tässä talvisodan hengessä tänä päivänä ja vedetään nyt hernekeittoa. Ja sitten otetaan tästä vaasalaista vähän tästä pientä pyöreää rukista. Leivänviljasta 100% täysruista. Ruista pitää aina olla, että pysyy nainenkin matkassa. Ja sitten laitetaan tästä tätä oivariinia vähän tästä sitten näkkileivän päälle. Ja sitten laitetaan sitten vielä sitten nyt pitää hakea aseita vähän lisää, että ei aseet loppu niin. Mitä nyt löytääsi? Kutsko ne aseet lopaa? Perhana vie. Minun loppu aseet. No. Aseet nyt on hukas vähän. Nyt on vähän aseet hukas. Mitähän täältä nyt vetää siis? Missä nyt aseet on pikkasen hukas? Löytyisikö täältä aseita? Voi perho. Vittu viekään. Nyt on pikkasen hanskat hukas. Mihinköhän se nyt on mennyt? Hemmetti viekää. Nyt on pikkasen hanskat hukas. Otetaanpa tästä nyt sitten. No, kyllä se nyt menee tälläkin veistäin, kun ei löydy ei, mutta vitsi viekö, löytyyhän täältä, ettei ihan oo. Onhan mua viitaa, raastiraudaskin löytyy tällainen näin. Talvisoida henkeen hernekeittoa ja sitten Vaasan näkkileipaa, että otetaan tästä. Ja tämä on sitten
Eedamini, Pirkka, ota, ole tarkka, ota Pirkkaa. Tässä vähän ei löytynyt varsin juustohöylää, niin tää on vähän raastimellakin. Tää tuosta noin ja... No sitten sitten laitetaan vähän maitoa. Sitten pitää olla tässä niin näin maitoa sitten ja... No ja sitten Elmar, ihan tällä kyllä meettä. Sitten pitää ottaa dynamiitti sekaan, että tässä on dynamiitti, eli turkulaista sinappia Suomesta. Dynamiitti punaista nyt tällä kertaa, että se niin. Dynamiitti pitää aina laittaa ernekkeet, toi se muuten mitään on. Vähän tällästä näin pannaan tuosta vähän dynamiittia sekaan. No niin. Sitten päästellään tässä talvisodan hengessä hernereppaa sitten. Rokkaa. Rohkea rokan syö. Priimaa sen olla pitähän. Tosiaankin tämmöistä hernekeittoa tässä nyt. Näin. Ja ihan hyvä on kyllä tätä päästelee napaansa. Vaikka koko kattilan. Ja sitten vähän Vaasan pientä pyöreää ja Pirkka Eedamia. Joo, hyvää tulee. Kyllä on niin muuten perusteellisen hyvää hernekeittoa, että ami. Nam. Pitää saada kyllä lisää hernekeittoa. Että on kyllä tekee hyvää tää hernekeitto. Mahtaa päästä koko purkilliseen. Voi nyt pikkasen jättää tuonne. Oi, kyllä on hyvää hernekeittoa. Voi poika, että tekee hyvät. Ei kun tyttö, minä olen anteeksi vaan. Välin vähän rekoon. Nam. Oi että. Ah.
soppeja. On niin vai. No niin, nyt saapi hernekkeet, mutta sitten riittää. Pannaan tuokin pois. Pannaan dynamiitit kaappiin. Sitä vähän tuota rokkaa ja rikkaa tuolta näin. Noin. Oho. Oho. Oi joo, kyllä tuloa täyttävää kyllä. Vähän lisää maitoa. Niin, pannaan suolet pois. Tässä saa ottaa vähän kahvia taas. No niin, tämä pitää laittaa kahvia koneeseen. Laitetaan maitoa. Rappiovekka maitoa nyt tällä kertaa. Suomalaiset K-ryhmän tuotteet. Vai siis lehmään, nämä on tehty. Mutta K-kaupa. Sitten Päästään tästä vähän nokkastaan tätä ruispalaa, tätä Vaasan rukiita. Laitetaan tuosta vähän rukiista pöytähän ja sitten oivaria ja joo, tästä otetaan oikein reilusti oivaria tästä näin. Käin kunnolla rasvoa. Näin. Jotta jaksaa vielä. Sitten sitten tässä vielä kaikki, että pitäähän sitä nyt kananmunaakin olla. Ai maalaisia ollaan. Tässä on sitten munalettua. Tässä paistoin, niin laitoin pilkkasuolaa sitten ja munalettua sitten näin saa halkaa tästä. Tästä vähän jalakiruovaa tästä munalettua ja pilkkasuolaa laitetaan tuosta sitten leivän päälle. Tuosta noin ja nyt sitten vielä vähän se, että nyt laitetaan vähän vielä lisää juokaa, ettei ihan vatsa kuo. Huppista heijaa. Mitä täällä nyt on vähän huonoa tomaattia. Mistä nää otetaan vähän tästä kotimaista, eikä kotimaista tomaattia. Vähän käydään pesaasemassa, ettei oo mitään lähtee noita pöpöjä pois. Vähän tomaattia sitten tuohon päälle. Ei, mutta Turun sinappia pitää olla. Tää vähän Turun sinappia tähän höökeen päälle. Aatusti Suomesta turkulaista sinappia. Mäs pikkusen raito. Sinappi raito siihen noin vähän rätinkin sinappia. Sitten laitetaan kotimaista tomaattia vähän tuosta noin. No niin. Tulee tällaista hyvää kahvi hetkeen tästä. Tomaattia tuosta päälle ja tuosta noin. Näin tästä.
tomaattia ja kananmunia. Niin kun pitää nyt mainostaa, että mitä munia, niin tällä kertaa tulee pirkkamunia. Nämä on vapaan kanan munia. Tuo on vilikehäkkikananmunia. Noin. Mutta täällä käypi S-ryhmäkin. Tuo on vapaan kanan muna. Mutta tällä kertaa nyt menee nyt tätä pirkkamunaa sitten. Ja näin. No tällä lailla näin. No niin, nyt on tuota niin hyvää kahvihetkiä tuolla. No niin, näihin kuviin ja tunnelmiin tällä kertaa Seijan keittiöstä.